tämä nuori mies eli maailmassa, jossa huumori oli vaarallista. Pienikin käytännön pila oli menolippu hengenvaarallisiin tilanteisiin. Ei ihme, että pieni tauko teki hyvää. Pääosassa Jason Smith elokuvassa Lonely Rider. Dramaattinen seikkailuelokuva uhkarohkeasta sankarista ja kahdesta rapeasta keksistä. Nyt saatavilla kautta maan. Perhepizzan ostajalle pepperoni pannupizza kaupan päälle. Olemme pyytäneet tarjoilijoita auttamaan meitä kilpailussa kahden eri astianpesuaineen välillä. Tässä meillä on pullo uutta Firea, jossa on 20% enemmän pesuvoimaa kuin ennen. Ja on pullo johtavaa kilpailijaa. Kysymys on, kuinka pitkälle ne riittävät? Okei. Katsotaanpa kumpi voittaa. Näin pitkälle riitti kilpailija. Mutta uusi Fire Ultra riitti vielä pidemmälle. Yli 3 kertaa pidemmälle. Uusi Fire Ultra, nyt 20% riittoisampi. Ajan mittaan aina edullisin. Mitäs näistä tykkäät? Vaihdetaanko? Tosi pehmeä. Lampi. Pehmeämpi WC-paperi. Okei, saat mennä mun sänkyyn. Jukka Kuoppamäki. Sen aika näyttää, mut kerro ei. Sade on mun kyyneleeni. Odotettu uutuuslevy, nyt kaupoissa. Homoinfo, kuinka voin auttaa? Halo? No meidän poika. Ai teidän poika. Niin, ollaan syöty. Ja nyt on banaania ja porkkana joka puolella. Siis missä on? Pojan vaatteissa, mun paidassa. Ja nyt hänen tyydyllään. Mitä pesuainetta teillä on? Se on ilman hajusteita. Onko sensitive? Lähteekö sillä näitä arvoja? Kyllä. Ja se on kehitetty yhteistyössä Allergia- ja Astmaliiton kanssa. Mutta entäs tyyny? Jos rumpu kuivaat, sen voit painaa tennispallon kuivaajaan, niin tyynystä tulee taas pehmeä. Soita Omoinfoon, kun on kyse puhtaamasta pyykistä. Omoinfo. Kuinka voin auttaa? Jerry Fletcher luulee tietävänsä totuuden. Mutta ainoat, jotka uskovat Jerryä, haluavat hänet hengiltä. Mel Gibson, Julia Roberts. Salaliittoteoria. Elokuvateattereissa. Makua arkiruokaan. Herkullista. Helposti. Knorr-kastikkeilla. Lisää vain mielikuvituksesi. Voisi joku toinenkin nauttia lasillisen verokkaa. Loma on meidän perheen vuoden kohokohta. Bonuksilla me ollaan tänne taas tultu. Kyllä sitä tällainen nelihenkinen perhe voi säästää melkoisesti ruoan, vaatteiden, bensan ja ihan kaiken hankinnassa. Pojat, syömään! Paluumatkalla kyllä sitten mennään Rossoon syömään. Sieltäkin saa bonusta. Täällä töissä mun on todella helppo kertoa ihmisille tästä S-etukortista, eli S-tilistä, S-etuluotosta ja muistakin eduista. Mä tiedän, mistä mä puhun. Ole hyvä. Tää on tosi kova juttu. Ylivoimainen kortti, joka toimii koko maassa. Ja edut ovat ihan konkreettiset. Liity nyt! Club Burger. 15 markkaa. Tule nyt S-Markettiin. Voit kokeilla asiakasomistajuutta 9 kuukauden ajan ilmaiseksi. Liity nyt!